toi töpseli kuluttaa varmaan koko akun. Mitä sä veikkaat? Paljon XPengin range laskee, kun paistetaan 10 lettua tällä sähköautolla? Tässä on siis ihan samanlainen pistoke kuin sulla todennäköisesti sun himassa. No niin, Sumari, meillä alkaa olla lettutaikina tässä nyt valmiina. Taitapa kuule sieltä niin pannu kuumaksi, niin päästään paistelemaan. Jotenkin tää eka menee niin kuin aina tiedäks silleen vähän jää vaaleeksi, mutta ei se mitään. Se on sitten meidän myyntijohtajan lettu se. Pikkuhiljaa alkaa tulla väriä. Liesituuletin tästä puuttuu, se ei tule niinku lisävarusteena vielä. No niin, ja hei, otetaan tässä puolessa välissä nyt tsekki, että paljon sitä rangea on tässä kohtaa oikein mennyt. Ei Ville, sama prosentti edelleen, tai mennyt vaan. Nyt tulee tämmönen mallikelpoinen lettu. Yhdet nopeat vaahdot vaan tähän. Joo, nyt tuli sen verran paljon tehoa tuossa auton akussa, että vähän korkeakanttisempaa purnukkaa alle. Kyllä on niinku hyvän näköinen. Pieni mansikka hillo tästä. Noin. Kunnon lettuhan ei oo siis mitään ilman. Pientä kermasilmää. 5/5, ei maistu salami. Mites meitä apukokki on? Joo, en teke sitä parempaa. Hyvä tuli, mutta katsotaan vielä lopulliset tulokset. Eli range on mennyt siis 1% kilsoissa noin 7 kilsaa. Eli jos haluat paistaa semmoset reippaat 1000 lettua kerralla, niin sitten tää auto ei valitettavasti ole välttämättä sulle.